kyllä tässä lastensuojelutyössä palkitsevinta on se, että niiden nuorten ja lasten kanssa kun toimii ja tekee ja siitä saa sitä välitöntä palautetta heiltä ja huomaa heidän kehittymisen. Mun mielestä tärkein asia Metsäapilassa on se, että jokainen työntekijä ensinnäkin saa tehdä sitä omaa työtänsä sillä omalla persoonalla. Olen saanut vaikuttaa omiin työtapoihin täällä tosi paljon, että mun oma työskentelytapa on tehdä omana ittenäni työtä. Se on otettu kyllä ihan ilolla vastaan, että tekee. Kyllä ainakin meidän työyhteisössä pääsee niitä omia vahvuuksia käyttämään todella hyvin hyväkseen. Että me aika paljon on puhuttu tiimin sisällä niistä ja tiedetään, missä joku on hyvä, niin sitten saatetaan ohjatakin joku tietty juttu sille jollekin tietylle työntekijälle. Esimiehiltä täällä saa tarvittaessa sellaista tukea ja apua, että jos vähänkään tulee jotakin, mitä miettii tai pohtii tai kaipaa sitä tukea siihen työhön, ja niin sitä myös sitten saa. Työnantajassa arvostan joustavuutta ihan ennen kaikkea. Se on se, että me voidaan vaikuttaa työvuoroihin. Pystyy luottamaan siihen työnantajaan, että jos joku asia mättää omassa mielessä, niin sitten voi käydä niin kuin luottamuksella puhumassa pomojen kanssa siitä asiasta ja saada niin kuin asioita selville. Ja se, mikä on myös, niin kuin, niin meitä kunnioitetaan työntekijöinä ihan tosi paljon täällä firmassa, että meitä arvostetaan ja tehdään meidän eteen paljon, että me jaksetaan. Mun mielestä on tosi hieno asia, että arjessa on, tai että me ollaan osa arjessa. No, meidän tiimissä olisi tulevaisuudessa kiva nähdä semmoinen, joka on halukas oppimaan ja on avoimin mielin ja reipas ja myös oma-aloitteinen ja tykkää toimia lasten ja nuorten kanssa.